Siirrytään palkkojen historiatietoihin. Eli palkkojen historiatiedot tarkoittaa käytännössä palkkoja, jotka on maksettu ennen NetVisoriin siirtymistä. Ja näitä käsitellään NetVisorissa aivan kuin palkkalaskelmia. Eli määritellään sinne palkansaaja, vuosi, mille lähdetään syöttämään, ja kuukausi, ja painetaan näytä. Ja tämä on tärkeää painaa aina se näytä ennen kuin lähtee syöttämään tai se tieto ei tallennu oikeaan paikkaan. Syötetään malliksi tuohon nyt Paulin tammikuun palkkalaskelma. Eli sinne kuukausipalkkakohtaan tulisi nyt sitten tammikuussa maksettu palkka. Mahdolliset lisät, mitä siellä nyt olisi ollut. Laitetaan vaikka sinne vähän bonusta. Ja sitten rullaillaan tänne alaspäin. Syötetään kaikki mahdollinen, mitä tässä on ollut. Tätä voi myös käyttää näitä määrää ja yksikköhintaa halutessaan tai sitten syöttää suoraan tuonne viimeiseen summasarakkeeseen. Sen lisäksi, että täytetään palkan osat tai palkkalajit, niin täytetään nämä tummennetut yhteenlaskevat palkkalajit laskennalliset. Eli ensimmäisenä tulee rahapalkka. Ja kuten huomatte, eli tämä ei laske tänne mitään yhteen, vaan täytyy itse nämä laskea ja huomioida. Tai toisin sanoen kopioida sit sieltä vanhalta palkkalaskelmalta ne yhteenlasketut tiedot. Mikäli vakuutuksen alainen palkka on sama kuin bruttopalkka, niin ei tarvitse eritellä, vaan riittää, että syöttää tuon bruttopalkan. No sitten syötetään nuo vakuutusmaksut, mitä siellä, ja sama juttu voi käyttää myös tuota määrää ja yksikköhintaa, tai sitten syöttää suoraan tuota loppusummaa. Nyt vaikka noin, ja ennakonpidätys. Taisi tulla liian iso, ei jää mitään käteen tästä palkasta. Laitetaan vaikka noin. Ja kaikki vähennykset syötetään ihan normaalisti positiivisina lukuina. Toki jos rahapalkan alasissa on joku vähennys, niin silloin miinuksena, mutta kaikki muu näin plusmerkkisenä. Seuraavaksi sinne tulee nettopalkka. Tämä on mitä tuosta tulee netoksi. Ja nettopalkan päälle sitten mahdolliset kustannusten korvaukset verottamat niistä mahdollisesti tehdyt vähennykset. Esimerkiksi tuo jäsenmaksu laitetaan sinne, olkoon vaikka 50 ja sitten laitetaan vähän kilometrikorvausta. Ja sitten tänne maksetaan riville vielä se, että mitä tästä lopulta käteen jäi. Ja sitten tallennus. Ja tämä käsitellään kaikissa kaavoissa, kaikissa laskennoissa, aivan kuten tammikuussa olisi tämmöinen palkkalaskelma laskettu NetVisorissa. Ja maksupäivän mukaan mennään ja samalla tavalla syötettäisiin sitten muutkin tiedot, mitä siellä on mahdollisesti ollut. Mihin nämä historiatiedot vaikuttaa? Niin sen lisäksi nämä näkyy nyt siellä palkkalaskelman vuoden alusta sarakkeessa tällä kuukausipalkkalaisilla. Jos mä vaikka nyt helmikuun alusta aloittaisin laskennan NetVisorin kautta tai NetVisorissa, niin näkyisi vuoden alusta sitten mukana myös nämä summat, mitkä on muuta kautta vielä maksettu. No sitten samoin esimerkiksi, jos käytössä olisi, mulla on nyt kuukausipalkkaisten ryhmä, mutta jos olisi tuntipalkkalaiset ja käytössä olisi keskituntiansiolaskenta, niin silloin se laskee täältä keskituntiansion niiltä ajoilta, mitä se keskituntiansiolaskenta käyttää. Esimerkiksi nyt vaikka neljännesvuosittain tehtävä KTA-laskenta, niin käyttäisi sitten täältä niitä vuosineljänneksiä, mitkä osuu sille ajalle, mistä sitä KTAta muodostetaan. Eli sen takia tämä kuukausi ja vuosi on hyvin määräävä täällä, kun näitä tietoja syötetään. No sitten vielä toinen, tai yksi asia, mihin se vaikuttaa, niin on esimerkiksi lomalaskenta tuntipalkkalaisilla tai muilla henkilöillä, joilla sitä lomaa lasketaan sen ansainnan mukaan, mitä on ansaittu palkka-ajalta huhti-maaliskuu, niin silloin se käyttää täältä sen loman määräytymisvuoden
vuosia, kuukausia, mitkä sille osuu, ja niitä palkkoja hyödyntää sitä lomapalkkaa muodostettaessa. Eli tärkeät antaa. Ja jos me oletetaan, että Pauli palkansaaja on tuntipalkkalainen ja hänen laskenta NetVisorissa alkaa helmikuun alusta, niin silloin mä syöttäisin tämän tammikuun ihan niin kuin on nyt syöttänytkin, eli myös nämä kaikki laskennalliset kohdat, koska nämä näkyy palkkalaskelmalla. Mutta sitten mä tarvisin sen lisäksi sen tiedon, paljonko Paulille maksettiin palkkaa huhtikuusta joulukuuhun 2021, jotta mä voin kesällä maksaa lomat. Niin silloin mä syöttäisin esimerkiksi joulukuulle, eli 21 joulukuu ja näytä, ja syöttäisin ihan könttänä. Mä käytän nyt tätä kuukausipalkkariviä, mutta toki tuntipalkkalaisilla syöttäisin johonkin muuhun riville, esimerkiksi nyt sitten tuntityöansioista. Tuntipalkkalaisilla oiva paikka, tai jos olisi provisiopalkkalainen kyseessä, niin provision, tai mikä se olisikaan nyt sitten se, mistä se halutaan se lomapalkka laskettaa. Mutta käytän nyt esimerkissä tätä kuukausipalkkariviä, eli syöttäisin ne palkat huhtikuusta joulukuuhun, olkoon nyt noin, niin silloin lomalaskennassa käytettäisiin tätä 22 500 plus sitten mitä tulee vielä tammi, helmi ja maaliskuusta siihen päälle ja niistä tehtäisiin se lomalaskenta. Ja kun mä syötän edelliselle vuodelle näitä tietoja, niin en lähde enää erittelemään näitä laskennallisia, koska ei nämä tuu sinne palkkalaskelmalle näkyviin, vaan mä haluan hyödyntää niitä ainoastaan siellä lomalaskennassa, niin tämä olisi se tapa esimerkiksi just näillä tuntipalkkalaisilla, joilla on käytössä se prosenttiperusteinen lomalaskenta tai loma-KTA, niin silloin syöttäisin myös samalla tavalla tunnit ja tuntihinnan ja könttäsumman. Historiatietoja voi tuoda myös Excelillä, eli täältä löytyy tuo historiatietoja, mistä samalla tavalla ladataan pohja täytettäväksi ja samasta näkymästä sitten tuodaan takaisinpäin. Et jos saa edellisestä järjestelmästä helposti tuonnin muodostettua, niin tuo sitten kautta niin muodostuu tänne automaattisesti. Ja siellä käytetään tunnistajan tämän palkkalajin nimeä, eli täytyy olla sama niminen kuin mitä tässä näkymässä nyt näkyy.